Kun Suomi pakotettiin luovuttamaan Hankoniemi Neuvostoliitolle keväällä 1940, siitä tuli etelärannikon sykkivä aikapommi, suurvaltalinnoitus, jonka tykit osoittivat suoraan kohti Helsinkiä. Kun jatkosota syttyi, tämä hiljainen varjo heräsi eloon ja Hangon rintamasta tuli eristämisen, saaristotaistelujen ja rautatiekanuunoiden duellien näyttämö, mutta kaikista oudoin kysymys oli se, jota kukaan ei uskaltanut sanoa ääneen. Kun talvisota keväällä 1940 pysähtyi, Suomi joutui kohtaamaan kaikkein katkerimman rauhan ehdon, Hankoniemen luovuttamisen Neuvostoliitolle. Sen piti olla vuokrausta 30 vuodeksi, mutta suomalaiset tiesivät heti, että todellisuudessa kyse oli neuvostotukikohdasta keskellä Suomen etelärannikkoa. Hanko oli paljon enemmän kuin pieni kaupunki meren äärellä. Neuvostoliitolle se merkitsi porttia Suomenlahden hallintaan, uhkaa Ruotsin huoltoreitille ja ennen kaikkea asemaa, josta voitiin iskeä kohti Helsinkiä. Kun tieto rauhanehdoista saapui 13. maaliskuuta 1940, koko maassa oli suruliputus ja sen taustalla yksi asia kalvoi erityisen paljon: Hanko. Neuvostoliitto ei hukannut aikaa. Heti kesällä 1940 Hankoniemeen työnnettiin kymmeniä tuhansia sotilaita, rautatiepattereita, raskaita rannikkotykkejä, panssareita, ilmatorjuntaa ja maihinnousuvalmiita merijoukkoja. Saaret ympärillä muutettiin linnoitusketjuksi, louhittiin asemia, kaivettiin korsuja, rakennettiin satamia ja miinoitettiin merialueita. Hankoniemestä tuli nopeasti Suomen maaperälle pystytetty suurvaltalinnoitus. Suomen johto seurasi tätä epäluulolla ja kasvavalla kauhulla. Päämajan arviot olivat yksiselitteisiä. Jos Neuvostoliitto päättäisi käyttää Hankoa lähtöasemana hyökkäykseen, Helsinki olisi vain yhden maahyökkäyksen päässä. Siksi kesällä 1940 käynnistettiin valtava, kiireellä rakennettu giganttinen puolustuslinja, Harparskogin linja. Sen 40 kilometrin mittaiset panssariesteet, 10 bunkkerit, konekivääripesäkkeet ja tykkiasemat halkaisivat Hankoniemen poikki kuin kivisen haavan. Suomi oli valmis pysäyttämään Hankoon rakennetun tukikohdan millä hinnalla tahansa. Kun kesäkuussa 1941 Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon, myös Hangon rintama syttyi. Mutta taistelu ei alkanut tykistömelskeellä, vaan hiljaisuuden ja epäluottamuksen vuodella, joka oli alkanut jo vuokrauspäivänä keväällä 1940. Ennen kuin mennään Hangon takaisin valtaukseen kunnolla, haluan muistuttaa, että tällä kanavalla käydään läpi monia vastaavia historiaan liittyviä tarinoita, kuten Raatteentien taistelu ja operaatio Hopeakettu. Jos aihe kiinnostaa, kurkkaa kuvauksesta lisää videoita ja tilaa kanava, niin pysyt mukana uusissa tapauksissa. Kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon 22. kesäkuuta 1941, tilanteen tasapaino murtui. 4 päivää myöhemmin myös Hangon tykit heräsivät. Neuvostotykistö avasi tulen suomalaisiin kohteisiin ja Suomen presidentti Risto Ryti totesi maan olevan jälleen sodassa. Samalla alkoi yksi jatkosodan erikoisimmista operaatioista, Hangon täydellinen eristäminen. Suomalaiset eivät hyökänneet Hankoon, eivät edes yrittäneet. Sen sijaan Hangon ryhmä, divisioona, rannikkoprikaati ja ruotsalaiset vapaaehtoiset sulki tukikohdan kuin puristimet. Maalla rintamalinja nojasi massiiviseen Harparskogin linjaan. 40 kilometrin mittaiseen puolustusvyöhykkeeseen, jonka bunkkerit, panssariesteet ja piikkilankaesteet halkoivat Hankoniemen kuin kivinen arpi. Merellä suomalaiset laskivat miinoja, torpedot suojasivat laivaväyliä ja saaristoon perustettiin tulenjohtopaikkoja. Näiden pienten karujen saarten hallinta oli elintärkeää. Korkeilta kallioilta näki suoraan neuvostojen tukikohtaan, ja tämä teki niistä molemmille osapuolille vaarallisen haluttuja. Siksi Hangon rintaman ensimmäiset taistelut käytiin merellä ja saarissa. Horsössä ja Hästössä suomalaiset ja ruotsalaiset vapaaehtoiset torjuivat neuvostojen iskuja. Morgonlandetin saari vallattiin tarkka-ampuja kukkulaksi, ja heinä-elokuussa 1901 käytiin yksi rintaman verisimmistä koitoksista, Bengtskärin taistelu.
kun neuvostojoukot yrittivät yllättää suomalaisen majakkaväen. Kaiken tämän keskellä suuri kysymys leijui ilmassa. Miksi Suomi ei hyökännyt Hankoon kokonaisvaltaisesti? Vastaus oli yksinkertainen ja kylmä. Neuvostoliitto oli varustanut tukikohtansa niin raskaaksi, että suomalaisten hyökkäys olisi johtanut massiivisiin tappioihin. Rintaman komentajien analyysit olivat yksiselitteisiä. Hangon kohtalo ratkeaisi vasta, kun sodan yleinen kulku muuttuisi. Ei rynnäköllä, vaan odottamalla. Mutta mitä tämä kaikki merkitsi niille, jotka todella elivät sen? 3 sotiemme veteraania, Jaakko Estola, Lars Löflund ja Yrjö Saraste, avaavat kokemuksiaan jatkosodan rintamalta kirjassa Sirpaleita sodassa. He kertovat rehellisesti vuosista, jotka sota vei, ja hetkistä, jotka jäivät mieleen loppuelämäksi. Nämä kertomukset ovat karuja, koskettavia ja todellisia. Voit kuunnella heidän tarinansa ilmaiseksi BookBeatista, kuvauksesta löytyvän eksklusiivisen linkin kautta. Suomen puolella rintaman selkärangan muodosti Hangon ryhmä, jonka ytimenä toimivat rannikkoprikaatin pataljoonat. Rannikolla oli miehiä, jotka elivät korsujen ja kallion välissä, mutta heidän takanaan seisoi teräs. Raskaiden pattereiden 234 mm ja 305 mm rannikkotykit, kenttätykistö, granaatin heittimet ja panssarin torjuntatykit. Saaristossa kiersivät myös moottoritorpedoveneet, miinalaivat ja panssarilaivat Ilmarinen ja Väinämöinen, kuten vartijat, jotka pitivät silmällä kaikkea, mitä merellä liikkui. Silti suomalaiset olivat vain puolet tarinasta. Hangon vuokra-alue oli muuttunut jo vuoden 1940 aikana valtavaksi neuvostoarmeijan linnakkeeksi. Sinne sullottiin 27 000 sotilasta, kokonainen prikaati ja myöhemmin divisioona ja niiden tueksi 45 raskasta tykkiä, mukaan lukien rautateiden päällä kulkevat 355 mm ja 180 mm rautatiekanuunat, jotka pystyivät repimään kallionkin kappaleiksi. Ensimmäinen puolustuslinja kiersi koko niemen, 21 kilometriä piikkilankaesteitä, panssarihautoja, korsuja, tuliasemia, granaatin heitin paikkoja. Merellä tukikohtaa suojasi 4 laivuetta, hävittäjiä, raivaajia, sukellusveneitä ja torpedoveneitä. Tämä kaikki teki Hangosta rintaman, jossa mikään ei liikkunut vapaasti. Rannikkotykit kävivät duelleja päivittäin. Suomalaiset etsivät tulenjohtopaikkoja saarista, Morgonlandetista, Hästöstä, Horsöstä. Jokainen kallio oli kiikarien arvoinen. Neuvostojen rautatiekanuunat ampuivat syvältä tukikohdan sisältä, ja kantamien pieni ero ratkaisi, kuka uskalsi olla missäkin. Tykistön taistelu ei ollut sivuosuus, se oli Hangon rintama. Myös ilmavoimat olivat osa tätä näkymätöntä kamppailua. Neuvostojen sekalentorykmentti suojasi merisaattueita ja häiritsi suomalaisten huoltoa. Suomen ilmavoimat lensivät pääasiassa tiedustelua ja tulenjohdon tukea, ei suuria pommituksia, vaan tarkkaa, hermostunutta ilmatyötä saariston yllä. Mutta saaristo itse oli todellinen komentaja. Sen kapeat väylät, kivikot, miinakentät ja karikot määräsivät, missä veneet saattoivat liikkua ja missä eivät. Torjuntaveneet ja torpedoveneet olivat nopeita, mutta niiden jokainen liike nähtiin helposti ja siksi hyökkäykset olivat riskialttiita. Miinat suomalaisten ja neuvostojen muodostivat näkymättömiä muureja, joiden väliin jäi vain muutama kapea väylä. Jokainen väylä oli tappava. Suomalaiset aloittivat Hangon eristämisen heti sodan alussa. Rintama eteni Skogbyn ja Gunnarsholmin vaikeakulkuisissa metsissä, missä ensimmäiset kaatuneet otettiin vastaan hiljaisella raivolla. Hyökkäyksiä ei kuitenkaan käsketty, Mannerheim kielsi täyden hyökkäyksen, ja rintama muuttui nopeasti pienten partioiden, granaatin heittimien ja tykistöjen kaksintaisteluksi, jossa kumpikaan ei saanut otetta maasta. Saaristossa sota oli vielä brutaalimpaa. Horsön, Hästön ja Sommaröarn saariryhmä oli kuin jättimäinen shakkilauta. Jokainen saari oli tulenjohtopaikka, ja siksi jokainen niistä oli kaadettava tai puolustettava hinnalla millä hyvänsä.
Suomalaiset valtasivat Horsön kesällä 1941, mutta neuvostot tulivat takaisin 400 miestä voimalla. Se oli yksi rintaman verisimmistä päivistä. Uusi yritys elokuussa epäonnistui, syyskuussa sama kohtalo. Vasta lokakuussa suomalaiset saivat jälleen yhden jalansijan saaristossa, mutta taistelujen jälki oli murskaavaa. Arviolta 600 miestä kaatui pelkästään tällä pienellä saariryhmällä, ja sitten tuli Bengtskär. Heinäkuun lopun yössä neuvostojoukot nousivat salaa maihin Majakka-saarelle, jonka valo ja korkea torni hallitsivat koko Hankoniemen merialuetta. Majakassa oli vain 38 suomalaista, mutta he pitivät pintansa, kunnes rannikkotykistö ja panssarilaivat avasivat tulen ja murskasivat hyökkäyksen. Bengtskärin torjunta ei ollut pelkkä taktinen voitto. Se oli viesti: tänne ette nouse. Koko Hangon sota oli lopulta kulutusta. Partiot hiipivät öisin kanooteilla saarelta toiselle. Tarkka-ampujat pitivät miehet korsujen syvyydessä. Rannikkotykit vaihtoivat tulta päivittäin. Raskaat 355 mm rautatiekanuunat vastasivat Mäkiluodon ja Örön tykeille, ja sirpaleet ropisivat saarten kallioihin kuin teräksinen sade. Kesän verisyyden jälkeen syksy toi hiljaisuutta. Neuvostojen huolto alkoi yskiä, merisaarto kiristyi ja Hangon tukikohdan strateginen arvo romahti. Lokakuun lopussa he alkoivat evakuoida miehiään meriteitse. Yksyllä 1941 Hankoniemi oli kuin hylätty linnake, joka eli viimeisiä päiviään. Neuvostoliiton 25 000 miehen varuskunta oli ollut kuukausia ansassa. Saksalaiset olivat vallanneet Baltian, suomalaiset katkaisseet maayhteydet, ja meri Suomenlahdella oli muuttunut yhdeksi maailman tiheimmistä miinakentistä. Huolto katkesi ensin, sitten tuli käsky: Hanko on jätettävä. Päätös ei ollut sotilaallinen valinta, vaan pakon sanelema. Saksan vallattua Viron neuvostojoukkojen merireitti Leningradiin oli enää kapea ja hengenvaarallinen käytävä, jota vartioivat sekä suomalaiset tykit että saksalaisten ja suomalaisten miinoitteet. Tukikohta, joka oli talvisodan rauhassa luvattu uhka Suomen etelärannikolle, oli nyt itse saarrottu ja kuluttava kuorma Leningradin piirityksen keskellä taistelevalle puna-armeijalle. Lokakuussa evakuointi alkoi ien hiljaa, kuin savuna pakeneva varjo. Sotilaat liikkuivat öisin. Laivojen lastaus tehtiin ilman valoja. Konekiväärit korvattiin harhautuksilla, koirien vetämillä aavekonekivääreillä, kypäriä rautalangassa heilutellen ja peltipurkkitelineillä, jotka tekivät yöllä melua, jotta suomalaiset luulisivat varuskunnan olevan yhä täynnä miehiä. Todellisuudessa se tyhjeni päivä päivältä. Evakuointi kuljetettiin 9 saattueessa. Kevyt kalusto lastattiin laivoihin, mutta raskas tykistö, panssarit ja ammukset sytytettiin tuleen tai upotettiin satama-altaisiin, jotta suomalaiset eivät voisi käyttää niitä. Ja silti tämä pakomatka muuttui tragediaksi. Suomen ja Saksan miinakentät olivat estävää rautaa. Mäkiluodon jättiläistykit avasivat tulen viimeiseen saattueeseen, joka pakeni marraskuun yönä kohti Leningradia. Kuljetusalus Iosif Stalin ajautui keskelle Jumindan miinakenttää ja upposi satojen sotilaiden mukana. 3 hävittäjää ja suuri osa kuljetuslaivoista tuhoutui miinoihin tai tykistötuleen. Arvioiden mukaan yli 4000 neuvostosotilasta kuoli matkalla pois Hangosta. Kun viimeinen neuvostosotilas poistui 2. joulukuuta, suomalaiset löysivät Hankoniemen vasta 2 päivää myöhemmin. Kaupunki oli tuhottu. Rakennuksia oli poltettu, talot miinoitettu ja satama täynnä upotettua kalustoa. Kadut olivat hiljaisia, vain ansalangat ja panokset odottivat kulkijaansa. Raivaustöitä tehtiin kuukausia. Osa miinoista löytyi vielä vuosikymmeniä myöhemmin, ja silti Hangon vapauttaminen oli Suomelle ratkaiseva hetki. Rannikon läpikulku avautui ensimmäistä kertaa vuoteen. Suomen ja Saksan meriväylät saatiin käyttöön. Kiitos katsomisesta ja heippa!